Ketterän puolustajista Juho Mättö haastattelussa. Minkälaiset on fiilikset kauden tässä vaiheessa? Hyvät fiilikset ja kausi on lähtenyt ihan hyvin meiltä käyntiin ja ollaan pystytty pelaamaan hyvin ja pikkasen jopa kehittää tässä meidän peliä tässä lyhyen kauden aikana. Niin, minkälainen Ketterä siellä tällä hetkellä on oikeasti koossa? No todella luisteleva joukkue, että todella urheilullisia äijä joukkue täynnä, että kovaa tullaan menemään. Itselläsi tosiaan vähän perspektiiviä pitemmältä aikaväliltä, olet Ketterässä tätä kokeneempaa ketteräläiskaartia pelannut jo useamman kauden, niin näihin vuosiin on mahtunut monenlaisia kausia. Kyllä. No joo, siis todella erilainen organisaatio niin kaukalla ulkopuolella kuin kaukalla sisäpuolellakin. Et ihan hyvä tarina siitä, mitä itse tulin silloin aikoinaan Ketterään, niin sinä päivänä, kun kuulin, että alkoi reenit Ketterällä, niin soitin, että voinko tulla tänään reeneihin. Et mulla ei kyllä ole minkäännäköisiä jääkiekkovarusteita en omista, kun jää kaikki Saipalle, mutta siitä se sitten kaikki lähti ja en usko, että tämmöinen olisi mahdollista enää nykypäivän toiminnassa. No, sinulla nyt uutta roolia myös tuossa, olet joukkueen varakapteeni tänä vuonna. Onko se tuonut jotain uutta tullessa? No ei sitä mieti silleen kyllä yhtään. Että yritän ihan normaalisti niin kuin toimia esimerkillisesti ja tsempata äijä kaukalossa ja johtaa omalla esimerkillä niin kaukalossa kuin sen ulkopuolellakin. No, olet pelaamisen ohessa opiskellut tuossa Pajulahdessa ja nyt olet töissä tässä Ketterän juniorien puolella, niin kerro vähän siitä. Joo, eli tosiaan Pajulahden urheiluopistossa opiskelen ja toinen ja viimeinen vuosi on siellä ja tässä sain tämmöisen kuvion järjestymään, että tässä töiden ohella opiskelen ja käyn välillä lähiviikkoja siellä, että tuossa junnuja kanssa valmentelen ja teen sitten kouluhommia etänä, minkä pystyn. No, siellä on tänä vuonna niin entistä enemmän edustuksella ja junnupuolella yhteistyötä. Siellä on edustuksen pelaajia mukana tuolla juniorien kerhotoiminnassa ja treeneissä ja tällaisissa. Kyllä, se on ehdottomasti hyvä homma, että noissa kerhohommissa on noita äijä, koska se saattaa jopa pikkasen jopa tuoda lisäpotkua junioreille siihen, kun siellä on lähestulkoon ammattilaispelaajia kertomassa omia näkemyksiä. No, miten tässä nyt eteenpäin? Siellä on tosiaan niin tulossa kova JHT-ottelu ja tuossa tulee pohjoisen pitkiä vieraskiertueita ja näin, niin Ketterä on tällä hetkellä iskussa. Kyllä ollaan iskussa. Että ihan vastustajat riippumatta, niin ollaan koetettu keskittyä jokaiseen peliin, niin kuin se olisi se kauden tärkein peli. Että koitetaan lyö aina se paras pöytä, oli vasta siihen kuka tahansa, että ei silloin niin väliä. Koitetaan kehittää omaa peliä siihen malliin, että keväällä ollaan valmiita. Kevättä kohti. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Kiitti.